Hei. Heissan, heissan. Onko viikset kunnossa nyt? Joo, tämän päivän videoaihe, eli ohjelmointihommia. Jaha. Mutta nehän on laittomia nykyään, moottoriohjaimia ainakin. Niin me mennään vaihelaatikkopuolelle. Okei. Tietääkseni sinne se ei lain koura ulotu, toivottavasti. Mutta siis mitä me näihin tehdään, niin muutellaan vaihtokierroksia tai sitten aktivoidaan manuaalimoodia. Sitten on luistoa vähennetään, kaikkea tämmöistä pientä. Ja sitten myös käytetään swappipurkkeina, eli tätä ohjelaitetta pystytään käyttämään tuommoisella ulkoisella nopeusanturilla. Tässä tapauksessa meillä on ollut tämä vastaava kuin mikä CDin kampiakselin anturi. Niin tämmönen laitetaan tämmöisellä tellingillä 0,6 askin perään. Ja se lukee tämmöstä kiekkoa, mikä tulee kardaani rätin pulttien alle. Elikkä myös semmosenkin meillä on optia. Mutta itse asiaan. Meille on tullut yhteistyökumppani, eli Alientech. Kyllä. Heillä on semmonen ohjelmointilaite kuin KES V3. Ja siinä on tuki tämän purkin lukemiseen. Voidaan mennä kohta katsoa, että miten se tapahtuu. Ja näytetään koko rulianssi läpi, että mitä me tehdään ja miten se luetaan ja kuinka simppeli se on käyttää se ohjelmointilaite. Kyllä. Lähdetään tsekkaamaan. Joo. Rättikumi. Tiedätkö kaikki mikä on rättikumi? Mihin tämä tulee? Tiedätkö sä mihin tämä tulee? No, ehkä. Käydään katsomassa. Joo. Meillä on esimerkki ajoneuvo. Oi, nyt tuli semmonen. Täällä. Joo, tuolla joo. Kato. Vaihdelaatikon ja kartaanin välissä on rättikumi, Joo. mikä ottaa kovimmat iskut sieltä Joo. pois. Just niin. Ne saa tuommoisella pelastettua. Monesti rikotaan laatikoita ja kaikkia sen takia, että siellä ei ole tätä. Niinkö? Joo, tää on vähän semmonen, no ei nyt sulake, mutta tämä ottaa sieltä iskuja. Joo. Tiedätkö sä, mistä näitä saa? Kokkolan varaosa. Varaosakeskuksesta saa. Näitä saa vaikka ja mistä. Mutta se, mistä me tilataan näitä, koska me saadaan ilmaiset toimituskulut koodilla BlackSmoke26. Just niin. Trodolta. Trodo.fi. Tässä on ehkä käynyt niin. Ei oo. Tää voi olla pian oikein. Mitä? Tää voi olla ehkä onkohan tää oikein? No en oo varma. Näitäkin on. Meillä on 203 ja tässä uudessa, kun meillä vaihtui laatikko. Tuli tuo Gearmotive. Hyvä laatikko nimittäin. Näiden kilpa-autojen kohdalla niin se tarkistuspalvelu menee ihan mettään. Koska jos niin. sä haet tuolla runkonumerolla. Niin ei tule tuo. Ei sieltä tule aivan mitä sattuu, koska se on vähän niinku, se on yksilö tämä. Joo. Niin. Mutta jos sulla on auto, missä on vakiotekniikka, tai lähellekään vakiotekniikka, silloin kannattaa käyttää. Kyllä. Tarkistuspalvelu. Se tulee silloin oikein. Ne tarkistaa silloin viisaita miehiä, jotka oikein katsoo niinku rekisteritunnuksen tai runkonumeron perusteella, että se sopii sun autoon. Kyllä. Ja sitten just se, että koodilla BlackSmoke26 sä saat yli 100 sentilaukseen niin ilmaiset toimituskulut. Mä en tiedä kuinka paljon oikeasti siinä säästää. Jos sä tilaat tasaisalla eurolla ja sä saat ilmaiset, todennäköisesti sä säästät siinä 4 euroa. Joo, mutta se on... On se silti jotain. On se jotain. Eletään kovia aikoja, velisi. Kyllä. Kiitos tästä. Kiitos. Toimistoon niin kengät heti ekana pois. Joo. Toki ne jää vähän väärälle paikkaan. No niin. Ei anneta haitata. Eli täällä on tämmönen musta laatikko. Aika artsi. Näytä. Sisältö. Katsotaan sisältö. Eli täältä meiltä löytyy itse laite. Siinä on jo vähän mun sormenjälkiä. Voi olla myös Lassenkin. Sitten en muista, että onko nämä oikeassa järjestyksessä. Mä laitoin, että on vaan siistin näköinen. Joo. Mutta siinä on tuo piuha, millä saadaan luettua OPD-portista tavaraa. Eli jos itse autossa luetaan yksikkö, se tökätään tuohon. On simppeli. Tässä ei voi mennä harhaan periaatteessa, muuten kun näköjään laittaa väärinpäin. Noin. Se tulee siihen ja sitten vaan autoon kiinni ja tuonne tulee USB-kaapeli. Tätä me nyt ei käytetä. Tämä yksikkö vaatii, mikä me nyt testataan, niin
tuon autosta irrotuksen ja sitten se aukaistaan tämä kansi tästä ja lyödään se niin sanottuun boot mode. Eli siellä maadotetaan muistipiiri yksi tinni, niin se menee ohjelmointitilaan. Muuten tätä ei pystytä lukemaan. Ja. Siinä on USB-kaapeli ja sitten on virtalähe, että saadaan tällä pentsinä tehtyä. Eli mitä me tähän tarvitaan, niin virtalähe, USB-kaapeli, ohjelmointilaite, sitten ohjelmoitava laite. Ja sitten meillä löytyy lukuisia tämmöisiä piuhoja täältä. Sekaataanpa sekin läpi. Eli siellä on, riippuen ohjaanlaitteista, niin niissä on tosi paljon erikokoisia näitä tinnejä. Ja tässä voidaan katsoa, niin tässä on tää tosi leveä. Joo. Leveä malli, niin sitten me tarvitaan tämän lukemiseen plussapiuha, sitten miinuspiuha, nämä on tällä leveällä liittymellä. Sitten vielä tarvitaan tämä K-väylä, eli mistä se lukaisee. Täällä on nyt jossakin hukassa, tuossa on se. Eli tämä on se itse ohjelmointilaitteeseen tuleva höpseli. Selitetään tuohon. Ja sitten näissä lukee, että mitä mikäkin on. Eli tuosta utisesukasta löytyy on GND. Sitten on ekujännite. Eli nuo tulee ainakin käyttöön, sen mä tiedän. Näytetään toki sitten, jos on entuudestaan tuntematon laite ja haluat sen lukia, niin siellä löytyy ohjelmasta sitten tuo tuki, eli pin-outti. Siellä on suoraan kerrottu, että mihin tinniin liitetään mikäkin. Se helpottaa kummasti, jos on joku uusi yksikkö, mitä ei ole ennen tehnyt. Mutta näitä on tehty niin lukuisia, että menee jo vanhasta muististakaan. Nuo ja sitten tosiaan K-linja, eli täältä pitäisi löytyä. Tuo se on yleensä keltainen ja niin se on tässäkin K-line. Niin otetaan täältä vielä keltainen. Tuo on kapea liitin. Tuossa. No, meillä on keltainen leveä liiti. Näillä me pärjätään. Käydään tuo ohjelma tosiaan erikseen läpi. Mitä kaikkia toimintoja sieltä löytyy, mutta virtalähe, niin tää on tosi kiva, simppeli ja kevyt. Ei oo mikään hirveä mötikki. Jotkut käyttää semmosia säädettäviä virtalähteitä, niin ne on semmonen melko iso mööpeli. Seuraava steppi, nuo me tosiaan tiedetään, ei tarvitse kulkia ees taas. Katsotaan se kohta, että mitä siinä tapauksessa, jos on joku ohjaanlaite, mitä ei ennen tehnyt. USB kiinni. Nyt tällä USB-portti. USB ei mene myöskään ensimmäisellä. Se on joku mysteeri. Se on 3. kerta, niin se menee sinne. Joo, se ensin laitat, ei mene. Sitten käännät, ei vieläkään mene ja sitten käännät. Niin en ymmärrä. ei voi käsittää. Sitten täältä löytyy tuo virraansyöttöpuoli, eli tuonne lyödään tämä pentsivirtalähe. Siellä syttyy valo, että virtaa löytyy. Hei! Moro. Mitä kuuluu? Kukkuluuru. Car Vertical mainos katko tähän väliin. Okei. Onko koodi PSR vai Black Smoke? Black Smoke. Black Smoke? Joo. Eli YouTubessa tulee tämä Kyllä. mainos. Joo. Kyllä. Tai on YouTubessa nyt. Ei ole vielä. Me vasta tehdään. Joo, just. Joo, totta kai. Joo, koodilla Black Smoke. Joo. 20% alennusta. Aivan. Runkonumerolla tai rekisteritunnuksella. Ei käytetä VIN-koodia. Ei, mä en tiedä mikä on VIN-koodi. Okei. Mutta sillä saat. Kyllä. Sä voit katsoa sillä semmoisen erittäin kattava historiaraportti. Sulla menee, se voi oikeastaan olla semmoinen iltalukeminen. Siinä se on niin pitkä se raportti, siellä on vaikka ja mitä tietoja. Jos vaan on oikea auto. Niin. Meillä on hyvä esimerkki tällä. Onko nyt hyvä esimerkki? Ui, Mersu. Ja AMG. Tää on hieno auto. C43 AMG. Ja yleensä näissä, kun mitä sä mulle lykkäät, niin näissä on aina jotain vahinkoja tapahtunut. Mutta tässä ei on täällä varmaan, mutta kun mä en näe. Ui. Tää on saanut ihan hirveän peräpusu. Niinkö? Joo. Onkohan se tuolla parkkihallissa ajettu lintta? En tiedä. Sitten täällä on peräkontista kuvia, mutta ei sillä näy mitään. Tai voisi näkyä. On tää ollut. Tää on varmaan ollut tunnollinen ja topannut sojatie eteen, kun siltä on pikkutyttö tullut ja sitten on tullut joku kaahari pemarilla perseeseen. Okei. Joo. Sitten
muuten tässä tää näyttää muuten ihan hyvältä tää auto. Että jos tuo on korjattu vaan hyvin, niin kyllä sä voit ostaa tän. Varmasti. Katot vaan, että takapuskuri ei oikein repsuta. No on täällä muitakin. Tässä on oikea kylykin joskus rutattu. Ja täällä on tää perä. Joo. Joo. 3 kertaa se on kolaroitu, mutta ei se mitään, jos se on siistin näköinen, niin en yhtään jännittäisi. Ei. Nämä korjauskustannukset on ollut 1500-3000 euroa, että ei ole mikään. Ei ole yhtään mikään. Kukaan muuten ei tuommoista mälliä laita 3 tonnilla. Ei, koska nuo maksaa, tuommoinen Mersun puskurikin maksaa jo useita satoja euroja. Mutta katoppa sä omasta autosta. Kyllä. Koodilla Black Smoke. Aivan. 20% alennusta. Kiitos. Kiitos. Ja seuraavaksi mennään tänne Alientech Suite. Eli meillä nyt on käytössä tää Masteri-versio. Sieltä löytyy tuki aika lailla kaikkea. Ja sitten vielä lisäksi täällä on optio, että voi ostaa semmoisen palvelun, että pystyy lokkaamaan. Eli se helpottaa sitä, että jos tehdään jotain muutoksia johonkin, niin voidaan samalla yksiköllä sitten USB-portin kautta tai tuo OPD-portin kautta tsekata, että kaikki toimii ok. Eli ei tarvitse olla erillistä laitetta, millä lokkaillaan sitten läpi. Mutta tässä on tosiaan tämä, avattiin tuo Alientech Suite, niin tässä on se ensimmäinen ikkuna, mikä punnahtaa esille. Se tosiaan ajoi tuossa, aina kun laite on liitettynä ja se aukaistaan tää ohjelma, niin se tsekkaa viimeisimmät päivitykset. Onko jotakin päivityksiä tarjolla ja löytyy sitten helposti. Täältä löytyy tosiaan tämä sivu, missä voidaan valita valmistajan mukaan. Täällä on tosi kattava lista. Meille mieluisin täällä on tämä se Mercedes. Ja sitten voidaan myös valita luokittain, eli autot, moottoripyörät, rekat, traktorit, veneet. Löytyy. Sitten on Dyno Drive, eli se voidaan ostaa lisäosana. Voidaan ottaa myös tehomittaus tien päälle. Mun käsittääkseni oli semmonen optio. Eli se OPD-porttiin piuha kiinni ja se laskee sitten niiden saatavilla olevien tietojen pohjalta, että kiihtyvyys ynnä muut, että paljonko siellä voisi olla vonkkeli. Ja sitten meillä on utility. Täältä löytyy mahdollisuus kysyä alkuperäistä tiedostoa johonkin ekuun. Eli tää on nykypäivänä tosi hyvä, koska näitä on ruvettu seuraamaan kaikki, että onko muutettu ohjelmaa, niin me saadaan sitten palautettua asiakkaillekin vakio-ohjelmat purkkeihin. Eli jos on joku mennyt joskus nappaseen DPF:n pois, niin voidaan palauttaa sitten ihan orkkisohjelma sinne tilalle. Saadaan ne takas käyttöön. Sitten on tuo datalocker, eli sieltä löytyy se mahdollisuus tsekkailla kaikkia muuta dataa autosta. Sitten on Encoding Portal, eli tähän voidaan liittää tähän masterilaitteeseen myös leiviyksiköitä, orjayksiköitä. Eli me voidaan sitten, jos jollakin asiakkaalla on orjalaite, niin me voidaan avata se kryptattu tiedosto ja sen jälkeen alkaa tarkastelemaan sitä. Sitten voidaan myös palauttaa se siihen kryptattuun muotoon. Sitten löytyy asetukset, täällä on perus nämä päivitykset, voit sekata manuaalisesti. Jotain kielivalikoita ynnä muuta. Ei vaiheta kyllä tuohon tuonne Kiinaan vai Japaniin. Sitten support aukeaa verkkoselaimelle sivua, mistä voidaan kysyä sitten tukea, jos menee sormisuuhun. Ei ole vielä mennyt, mutta Sormisuu. on joskus mennyt, mutta ei niitä suomalainenhän ei kysy apua ennen kuin vasta on pakko. Joo, täällä tosiaan voidaan sitten lähettää jotain, jos on oikeasti joku ongelmatilanne, että joku sattuu, että yksikkö menee jumiin tai jotain, niin muuta kuin laittaa tiedot, että mitä on tapahtunut ja milloin on tapahtunut, niin ne pyrkii sitten tuolla etänä tsekkailemaan kuntoon. Sekin on aika oiva apu. Joo. Sitten on uutisia, jos on jotain tämäkin auki verkkoselaimella, eli täällä näkyy, että jos on tullut jotakin uusia protokollia tai muita, niin ne löytyy täältä. Kattava setti. Mutta eli tosiaan niin katsotaanpa nyt miten luetaan tuo EGS. Täältä valitaan, otetaan vaikka heti tuosta tuo auto. Me tiedetään, että se on semmoisen.
Mercedes-Benz. Oho. Tää on tää touchpadi vähän hätään. Mercedes-Benz. Sitten tää yksikkö on peräisin. Niin, tästä voidaan vielä valita erikseen, että ohjelaitteen tyyppi. Jos oot sen verran pro, että tiedät, että mikä se yksikkö suoraan on, että ei tarvitse kahtoa mallin mukaan, niin sen voi valita tästä. Nopeuttaa vähän. Mutta sitten jos aloittelet näiden kanssa, niin tuolta malli. Otetaan nyt vaikka, tämä taisi olla 203 peräisin. Eli C-sarjan Mercedes. Se, sitten kategoria, niin täältä valitaan, että TCU. Eli vaihelaatikon ohjaaja. Niin tässä tulee nyt sitten lista. Tuossa olemassa olevat, mitä niistä löytyy, niin EGS 52. Niitä näköjään 2 variaatiota. Molemmat on käytännössä sama, että ei ne vihkoon mene vaikka lukisi väärällä, kun tuo ohjelaite-tyyppi on vaan oikein. Sitten on VGS 2, mikä on 7 Getronikin ohjaaja ja se luetaan portin kautta. Siihen tarvitaan se toisenlainen piu. Ja suurin osa niistä on ollut virtuaalilukuja, eli se ei fyysisesti lue sitä ohjelmaa sieltä autosta pihalle, vaan se tulee serverin kautta. Se mikä sillä on, ja se on vakio-ohjelma. Ja sitten siihen tehdään muutokset ja kirjoitetaan se portti, eli se kirjoitus onnistuu tuolla laitteella, että se luku on nettiyhteyden vaativa systeemi. Mutta nyt otetaan tuosta tuo EGS 52 eteenpäin. Täältä löytyy sitten tyyppi, millä se saadaan liitettyä. Hetkinen. Justi rupesin miettimään, että tässä on varmaan... Eikö hetkinen, nyt tuli kyllä väärä. Joo, se tässä nyt näyttää, kerta otettiin tuo automallin mukaan, niin myös moottoriohjaajan tulee tähän. Mietinkin, kun siinä on OPD-lukumahdollisuus. Niin sitä ei pysty tuota EGS ja OPDn kautta lukemaan, mutta suletaan se. Eli tuosta löytyy TCU ja siinä on Connection Mode, niin se on pelkkä boot, mikä lukee tuossa. Valitaan se. Mennään seuraavaksi tsekkaamaan manuaali, mikä löytyy tuosta. Siinä näkyy ohjelaite, on hyvät kuvat. Sitten on vähän ohjeet, että mitä ei saa tehdä ja mitä saa tehdä. Ja siinä on sitten sisältö vielä. Voidaan boksaattaa nyt tää auki, eli nämähän aukeaa ruuvimeisseliä tuohon ja sitten täällä vähän sormissa pönkää, että saa väännettyä tuon toisen auki. Toiselle puolelle ruuvimeisseliä ja sitten väännetään irti. Yleensä jää joku kynsin väliin tai jotain vastaavaa ja sitten käy kipeästi. Eli siinä on tuo itse ohjelaite tuon näköinen. Ja sitten täältä mennään alemmas. Niin tuossa nähdään on punaisella ympyröity. Löytyy vielä tää zoomityökalu. Niin tuolta alueelta löytyy se boottinasta. Eli siihen me tökätään se boottipinni, että saa se siihen ohjelmointitilaan. Sitten mennään vielä alemmas, niin se näyttää vielä tarkemmin tuon kohan. Se on tuossa tommonen 3 rypäs noita tinasiltoja, niin siinä keskimmäinen. Sitten löytyy pinnikaavio tuosta. Otetaan purkkitarkasteluun, niin nähdään, että meidän täytyy käydä punainen 12 volttia tuonne 29, mikä on tuossa. Musta tökätään siihen viereen 30 ja sitten on koolinia tuonne laitaan. Nämä sitten yhdistetään tänne vastaaviin väreihin tänne näin. Tuohon ja tuohon. Sitten no sen mä unohdin itse asiassa, joo. Se boottipiua. Käypä tsekkaamassa se. Elikkä se on yleensä ollut muistaakseni harmaa. Vai oliko se nyt tässä ruski? Koska siinä on tämä haueleuka. Ainakin järkiä ollut. Oota siinä, älä poistu minnekään. Mä ootan. No se oli onnistuneesti nyt hukattu se harmaa piuha. Totta kai.
Eli käytetään nyt ruskea. Tässä on hauenleuka ja täältä löytyy tuo puut. Eli on hyvin merkattu, niin se on kiva tehdä. Sitten hauenleuka, niin näissä on ollut kiva tehdä tällä, että mulla on tämmönen piikkipäinen ruuvimeisseli. Tai mikä tänne on joku pistin. Niin siihen varteen vaan kiinni tuo. Ja tuosta tosiaan löytyy tuosta piirilevyltä tuonasta. No. Ja sitä ei tarvi näissä pitää muuta kuin silloin hetken aikaa, kun käy virrat päälle yksikössä. Sitten kun se alkaa se luku. Meillä on nyt kaikki kiinni. Sitten täällä on ohjeet, mitä seuraavaksi tehdään. Mutta niistä nyt ei sen enempää. Se ensimmäisenä tsekataan Identify-eku ja sitten voi alkaa lukea. Mä näytän sen tässä. Suljetaan tuo. Mennään eteenpäin. Sitten se tässäkin vielä kysyy erikseen, että haluatko nähdä manuaali, mikä me nyt jo tarkistettiin, niin ei kiitos. Nyt ladataan protokollaa. Ja Identify ECU. Nyt se ottaa sinne yhteyttä ja tsekkaalle, että tunnistaako se koko laitetta. Siitä näyttäisi, että jotain tapahtuu. Kyllä, laite tunnistettu. Sitten tässä näkyy muistipiirien tyypit, mitä sieltä löytyy. Sillä on flash-muisti, missä on ohjelma. Sitten on EEPROM-muisti, missä on kaikki adaptiotietoa ja muuta. Voidaan valita joko erikseen siitä, kumpi luetaan. Eli tuosta valitaan tuo, sitten read. Tai sitten jos kirjoitetaan erikseen, niin voidaan laittaa tuosta sitten writea sen mukaan. Mutta tehdään nyt read backup. Eli se lukee sitten molemmat tiedostot. Tekee sitä backup-tiedosta, mikä voidaan kirjoittaa tämä write backup kautta. Eli ne tulee semmosena pakettina. Plus sitten vielä erikseen voi tallentaa ne molemmat siinä erillään. Mutta luetaan tuo backup talteen. Nyt se taas tsekkaa, että mikä yksikkö olikaan kyseessä. Nyt sen luetaan. Nyt mä voin irrottaa tämä boottipuoleen. Se ei sitä enää tarvitse tässä vaiheessa. Siellä näkyykö prosentit juoksee. Tässä kerkiä syödä vaikka kahvia. Syö kahvi. Yhden kupin ehkä. Jos olisi nopea, on tää sen verran vauhdikas. Kohta. Joo, on tää sen verran vauhdikas, että ei semmoset nautinnolliset kahvit. Ei missään nimessä. Semmoset hätäiset. Joo. Nyt se lähettää logitiedostoon, eli aina joka luvun jälkeen, niin siitä menee tuonne alientekille päin tieto, että mitä on tehty ja millä laitteella on tehty. Niin sitten jos tulee joku ongelmatilanne, niin niillä on heti valmiina siellä ne tiedot, että mitä on tapahtunut. Sitten meillä on täällä Driveissa tallessa kaikki. Niin tallennetaan se. Aukeaa tämä ikkuna. Niin tallennetaan tänne TCU-puolelle 5G Tronic. Tänne sitten, missä se on uusi kansio. Ja tämä on Beckevollille menee swappivehkeen. Tässä nyt tuolla talteen, sinne ei vielä useampaa swappia on mennyt. Sitten mä tallennan sen nimellä eli original. Ja sitten tässä tosiaan kysyy vielä, että tallennetaanko kaikki tiedostot erikseen. Jos laitat, että ei, niin sitten tulee pelkkä se backup. Se on lyhenteenä joku BCK tai mitenhän se oli se tiedosto. Eli sitten vaan voit kirjoittaa sen tiedoston vaikka toiseen yksikköön, se on kloonaus menossa. Mutta nyt valitaan tuosta, että tallennan myös erikseen. Niin nyt sinne tulee erikseen tuo EEPROM, sitten flash ja sitten se backup-tiedosto. Sitten on myös optio kloonaukseen, eli sen jälkeen kun tämä luku on tehty, niin se suoraan liitetään korvaava purkki tuohon ja se kirjoittelee sitten suoraan tallentamatta mihinkään, niin ne luetut tiedostot siihen seuraavaan. Eli semmonenkin palvelu löytyy. Ja sitäkin me on paljon joutu tekemään, kun on joku auto, missä on moottoriohjaaja mennyt rikki, niin me voidaan sitten kloonata se
vanha yksikkö saadaan tällä pöydällä irrallaan luettua, vaikka olisi kuinka hajalla, niin tähän asti on saatu luettua kaikki tiedot talteen ja sitten ne voidaan tuolla kloonaamalla siirtää uuteen ehjään yksikköön, niin se on simppeli. Hyvä työkalu siihenkin. Mutta joo, nyt meillä on tiedosto pihalle luettuna. Tästä mä en nyt voi poistua, tästä häviää screen recordi heti. Ohjelman puolesta lopetetaan nyt siihen. Joo, siinä nyt oli lyhykäisyydessä, että mitenkä simppeli on tämmönen tehdä. Kyllä. Sitä kirjoitusta mä en nyt siihen laittanut, että se menee samalla lailla oikeastaan. Valitaan yksikkö ja sitten valitaan tiedosto, minkä olet muokannut ja sitten se kirjoitetaan takaisin tuonne. On hyvin yksinkertainen laite käyttää. Ja tosiaan tukea on tosi laajasti eri yksiköille. Löytyy tosiaan kaikilta puolilta, eli tuo voidaan vielä, ei ole screen recordi päällä enää, mutta täältä löytyy tuo moottoripyörä. Mutta täällä on Koko listan. On niinku tavaraa. Ei lopu heti kesken. Ja jos koet, että sulla olisi tarvetta tämmöiselle laitteelle, niin käy tsekkaamassa Alientekin-sivulta lähin jälleenmyyjä, kenellä olisi tarjota tuota. Ja me suositellaan tosiaan sitä masterilisenssiä. Silloin sä oot itses herra, että pystyt tällä laitteella tekemään käytännössä kaiken ilman, että siinä on kukaan sitten, kenen kautta sä aiot pyörittää sen kryptatun tiedoston. Se on paras systeemi. Ja lopulta kun näitä tekee jotain kloonaashommiakin, niin jollekin autokorjaamolle, niin siinä vaikka se yhtäkkiä tuntuisi kertamaksuna isolta, että ostetaan monen tonnin laite, niin ei niitä montaa kloonausta tarvitse tehdä moottoriohjaimille niin, että se kuolettaa hintansa pois. Että se säikäyttää vaan sen, mutta sitten kun lähden laskemaan, että hetkinen, että satanen sieltä toinen täältä, niin se on kyllä vuoden aikana aika nopeasti monta kertaa itseensä takaisin. Kyllä. Elikkä semmonen. Juu. Hyvä. Käykää tsekkaa. Niinpä. Kiitos tästä. Kiitos.